Viime vuosikymmeninä suomalainen ravintolakulttuuri on kokenut valtavan muutoksen ja kasvun. Miten ravintolakulttuuri on muuttunut Suomessa viime vuosina? Ruokakulttuuri on muuttunut Suomessa aika laajasti. Mä muistan itse, kun 1997 mä muutin Suomeen, täällä oli vaan pippuri ja suola. Sen jälkeen digitaalinen ruokavaihtoehto, sitten terveellinen. Fine diningin ja sitten semmoisen niin kuin, tavallaan pikaruuan niin kuin välille on tullut paljon sellaista niin kuin tarjontaa, että on semmoisia niin kuin low effort casual dining paikkoja ja sitten huomaan kyllä sen, että ruokatrendit tulee tosi paljon somesta. No ruokatrendeissä varmasti tuo niin kuin, huomion kiinnittäminen siihen, että punaisen lihan syöminen on vähentynyt todella paljon. Että syö pääsääntöisesti semmoista niin kuin kalakasvistyyppistä ruokaa. Oikeastaan on iloinen siitä, että tulee uusia ruokia ja uusia makuja ja olen tosi tyytyväinen, että on tullut. Asiakkaisten odotukset kyllä on muuttunut aika paljon, koska sanotaan vaikka 10 vuotta sitten, jos sä annat asiakkaalle joku ruoka, sanotaan ulkomaalainen ruoka, sit se oli siinä. Mutta nykyisin, jos vaikka sanot, että lohi bowl, sit ne tietää tasatarkkaan mikä on. Kyllä mäkin olen semmoinen TikTok-kokkailija sitten kotona ja olen tehnyt kurkkusalaattia, mikä nyt pyörii. Meillä on tulossa tälläkin hetkellä niin kuin iso yhdysvaltalainen ketju tai Kentucky Fried Chickens avaa uusia ravintoloita ja muutenkin semmoinen niin nopea syöminen on ehkä kasvanut.